Tervehys kaikille. Tänään voitaisiin ruveta porukalla kahtomaan noita talven tarjouksia, mitä Jakulle ja Mimmillä olisi teille tarjolla. Nyt on kuulkaas vakava asia. Mimmi sanoo, että kaksi henkilöä makkaa tuolla meidän olohuoneen lattialla. Voi hyvänen aika. Lähdetään porukalla kahtomaan, että mitä se Mimmi oikein meinaa noilla henkilöillä. Voisitko sä näyttää Jakulle ja sitten näille katsojillekin myös? Mitä tarkoitat niillä tyypeillä oikein? Lähdetään katsomaan, mitä se Mimmi oikein meinasi. Täällä on ihan pimmeitä. Kyllä se Mimmi oli aivan oikeassa. Näkyy kaksi tyyppiä olevan täällä pötköllä. Missä kunnossa nämä oikein on? Ei minkäänlaista liikettä näy täällä kyllä. Uskalletteko me kuikistaa tuonne säkisissä, että mitä täällä mahtaa oikein olla? Kyllä jännittää melko kovasti, kumpaakin. Katoppa, mitä tätä oikein löytyy. Voi hyvänä aika! Mimmikin sai semmoseen hepulin tuossa, kun ukka sanoi, että voi hyvänä aika vähän isommalla äänellä. No ei vaateskaan, eihän täällä mitään pelottavaa ollut. Täällä näyttäisi olevan, kuulkaas, Väinö, pilikkiteltta. Tuossahan näkyy toinenkin Väinö pötköttelevä. Tämähän on vähän paksumpi kaveri, tämä Väinö. Tämä on se meidän verkkoteltta, eli XXL on tämän koko. Ja sitten tämä uusi pilikkiteltta, se on XL koko. Mitä Mimmi tuumailisi, jos kokeiltaisi tuota uutta pilikkitelttaa tänne olohuoneeseen, että saataisiko me se pystyy? Näpäättiin Mimmin kanssa äsken tämä pienempi Väinö pilikkiteltta tänne Jaku-olohuoneeseen pystyy. Nyt näkyy oleva ääriä myöten täynnä. Kattolamppukin piti laittaa vähän vinksalle, että saatiin sopimaan tänne, ja pöytääkin piti himpun verran siirtää. Hyppäähän Mimmi tarjoustoimistoon sisään ja käydään koeistumassa vähän. Hyvä, mene vaan. Mene, mene. Lähdetään kahtomatta, millekä tämä oikein näyttää. Haha. Siinä on Mimmi oma paikka. Menehän kokkelehan pötkötellä siinä. Vieläkö sinä muistat, miten siihen piti asettautua talvella, kun ollaan siellä järvenjäällä. Taitavasti se tyttö pedin teki siihen. Avataanhan noita räppänöitä vähän, sitä tuntuu. Vallo. No ei tuota paljon tippunut tuolta ikkunasta. Avataanhan tuo toinenkin räppänä, niin katsotaanpa tulisiko täältä yhtä enemmän sitä valloa. Kuikistetaan tuonne pihaamaalle, mitä siellä näkyy. No kahtokkeepa, pohjan tähti näkyy tuolla. Meneekö kirkkaasti möllöttävä? Ei, se onkin joku joulutähti tuolla nurkassa näkyy oleva. Sehän näyttää sille, että Mimmillä rupeaa nuo lämmöt nousemaan. Pitäisikö meidän tuo toinen oviaukko avata, niin saadaan läpi vettoa tänne. Hetki pieni, hetki pieni. Katohan täällä ovella näkyy olevan nuo Mimmin painikaverit. Otetaanpa tuo toinen tuosta tänne valo alle. Oikein niin nähdään, miten tälle on oikein käynyt. Tämä näkyy kuule ottaneen kuonnonsa melko pahasti. Mimmi on vähän höykkyttänyt sitä. Niin. Katoha. Mimmi olisi heti ranttalis lyömässä tämän Allen kanssa. Se on vanha painikaveri. Mutta mitä olisit Mimmi mieltä, jos ruvettaisi kahtamaan noita tarjouksia noille katsojille, että ei mene ihan lörineksi nämä hommat. Heitetään tuo Nalle tuonne Huitulan mäkkeen siksi aikaa. Niin. Mimmi tuossa tuumaili, että taisi Jakulla jotakin unohtua äsken, kun tuota toimistoa pystytettiin. Mitä mulla mukaan unohtuu? Ankkuripultit. Mimmi mielestä olisi näpäätty tuohon laminaattiin neljältä nurkalta kiinni tämmöisillä näin, ettei kuulemma myrsky vie. Siinä puhut kyllä Mimmi ihan asia, että jos järvellä oltaisiin, niin nämähän pitäisi ilman muuta napata paikolleen. Mutta nyt ollaan täällä meidän olohuoneessa, että nyt ei tarvitse näitä laitella paikolle. Hyvä huomio oli sulta, niin. Mimmi tuossa tuumailla, että voitaisiko pilikkiä vähän aikaa. No, eihän meillä niin kiire, että voimme pikaasti kopaasta. Muistatko sinä, miten tätä myllyä oikein ajettiin? Tuosta se taisi lähteä päälle. Ei ole tullut viime
kevään jälkeen käynnisteltyä tätä myllyä, että katsotaan, miten se oikein onnistuu meitä. Katohan, kyllä tämä meidän mylly näyttää toimiva. Ja siellähän näyttäisi kalojakin on oleva. Minkälaisella vehkellä me oikein kopaastaisi. Nyt olisi vaihtoehtona sulle punainen taikka sitten tämmönen kullertavan värinen. Mimmi sanoo, että se haluaa tulla punaisella pilikkiä. No. Siinä on Mimmille punainen vapaa ja kuottaa sitten tämä kullertavan värisen tämmöisen tällinkin. Katohan, tuolla menee meidän morri pohjaa kohti ja ahven lähti heti perään. Hittaasti nostetaan kuule ylöspäin vai? Tuolla se näkyy. Saapa nähdä, pätkähtäkö kohta kiinni. Mimmi kysyi, että muistitko laittaa ees toukkaa paikalle? No voi hyvänen aika. Eihän mä muistanut siimoja ees tähän onkin laittaa. Kyllä näkyy huonolla syönillä olevan nuo meidän ahvenet tänään. Eiköhän heitetä vavat nurkkaa. Mitä tuumat, jos viettäisi kahvia pullaa hetki tähän väliin? Nyt ei ole meille sitä säteilylämmitintä. Kelepaisiko sulle tämmönen mikrossa lämmitetty hiilosmakkara? Mimmi tuuma, että saattaa se hätätapauksessa mennä tuommoinen mikrossa lämmitettykin makkara. Katsotaanhan, miten sille käypi. Otetaan tuo Mimminkin pilikkivapaa pois tuosta tieltä. No niin, hyvä. Syö vaan. Katsotaan, maistuuko se. Samalla tavalla vettä tuonne pettisen sen makkara niin kuin tosi toimissakin siellä järven jäällä. Kyllä näkyy kuoleva luva siellä ja petinkin on kuolettu jo valmis talavaa varten. No siinä ei kauan sillä nokka tuhissu. Ja se oli sopivan lämmintä. Ja esipesu on nytten käynnissä. Se on tärkeää hommaa tuo. Kuikistetaanhan nyt tuonne Jakun kännykäsissä ja katsotaan minkälaisia tarjouksia tälle talavalle Jakulle ja Mimmillä on teille antaa. Miten se näyttää? Joko sinä Mimmi nukut sinne? No vielä sillä näkyy silmät pikkusen oleva auki. Katsotaanpas tänne. Ensimmäinen tuota, eli nämä pilikkiteltat. Ja paitsi verkkokaupasta tarjous koskee kaikkia näitä termokangasteltuja. Täällähän näkyy olevankin ihan uusia tämmösiäkin kuin Väinö Ais. Tuossahan näkyy tämä teltta just se, minkä sisällä istutaan täällä Mimmin kanssa. Eli Väinö Bunker Thermal Extreme XL. Tuommoinen tulee tälle talavalle olemaan meillä käytössä pilikkihommissa. Tuossahan näkyy tuo vanhempi pilikkiteltta, mitä käytettiin aiempina talavina. Keltainen päältä ja musta sisältä. Se jäi jo meillä eläkkeelle. Siirryttiin tähän uudempaan malliin. Eli kaikista näistä termokangasteltoista, mitä paitsilla on myytävänä, niin teillä on mahdollisuus saada se -10% hinnasta pois koodilla jakupilikki. Siinä oli se telttatarjous, mikä Jakulle ja Mimmille on teille tarjota. Seuraavaksi voitaisiin katsoa sitten noita verkkojuttuja, mitä Mimmi siihen tuumaa. Kelepaa kulma, vallan mainiosti. Tälle talavalle myös jatkuu tuo Väinöverkkotarjous teille kaikista Väinöverkoista. Ja sitten on uutuustuotteena tuo torpedo, millä uutella niitä verkkoja jää alle. Mutta siitä torpedosta tehdään sitten ihan omaa video, kunhan päästään sinne jää alle sutkimaan noita verkkoja. Ja noista tuotteista -20% saatte sillä paitsin kaupasta koodilla Jakun verkot. Tässä oli nämä tarjoukset, mitä tällä hetkellä Jakulle ja Mimmillä oli teille tarjota tälle talavalle. Mutta nyt me ruvetaan Mimmin kanssa jatkamaan pilikkihommia täällä. Ja toivotellaan teille oikein mukavaa viikonloppua ja talven alkua ja etenkin kirreitä liinoja ja siimoja. Huonosti nykkii vieläkin. Hei hei! Näpäättiin Mimmin kanssa äsken tämä pienempi Väinö pilikkiteltta tänne Jakun olohuoneeseen pystyy. Se oli hilikulla, että sopiiko. Pöyttääkin piti vähän siirrellä, että saatiin sopimaan. Ja Mimmi päästi pieru. Kiitoksia vaan. Otetaanko uudestaan tuo juttu?